Yks kyltti. Jos mä tuun alkaa. Yks, kaks vai yks? Midit vessaan. Samus, oikein kukka. Samus, samus. Oikee, oikee! Oh! Hyvä! Hyvä jakke! Vittu hyvät dessuhdot. Nice! Mitä? Mulla kaatu peli taas. Ei vittu. Mä sitten näyttää tyhjät jossain piilossa, varmaan just joku pistoli herra. Mitä sait? No se edes yks, se edes yks. Vika B, vika B. Vika ne jukkani. Pekka on pikku impaktit täällä. No vittu mä oon ollut otin, koko... Otin molemmat tapot siit. Mä oon ollut koko kierroksen täällä. Sori mä kiusaan sen, mutta se jotenkin tekee vittu sun mielestä. No vittu, ei se haittaa, mut vittu tää uudet ajurit saatana. Nää uudet ajurit on kyllä ihan paskat. Okei. Okay. Okei. Okay. Rautalavia. Nice. Nice. mulla kaatu peli tää. Vittu, ei jää sen kuunnella mitään hölmöilyä enää. Kaks peel. Jäi. Mä oon ihan kaatu. Hyvä erä. Vielä kyllä pistää kovaa pleet. Oho. Ei! Konnu ala vähän. Tuikkaan teen päälle. Jossain ylemmissä varmaan. Tämä meni täällä BL-tuikkuihin. Se on siellä ylemmissä. Se näki sut. Kaksi. Kaksi yksi ylhä. Hyvä. 2v2. 15 sekkaa. Marketti. Saplani. Tuli ulos. Jäi. Joonas pisti pikku shottiin saatana. Amen. Sieltä takaa tiiä. Noni, nyt lähtee. Mä vedän menukattiin oikein kaks kulausta. Oliks iso ei? Ei tuu sokerihumala. Eikö se sokeri kans? Sugar free. Mä varoin ettei tuu humala sit. Nyt meni nenää. Kirvelee. Se on kolme saatti. Kaks heavy. Mä vedän rampilt. Molemmat. Toinen tupla, toinen sinkku. Se. Defaultti. Oh! 4 HP, 4 K. Oho, mikä piruetti. Vedikö ratille? Meni jäi. Ei meni. Mä oon pahin. Wow. Hyvä jake! Victor.
Hetkone! Rankaisia tulee! Mä painoin E-tä, mä otan ton... No kai mä painoin sit vahingossa maus ykköstäkin. Mä menen haulikon kanssa. Okei, pakko saat aika monen hedon äijältä. Sieltä tuli Aalle läpi yksään suoraan vaan. Ala, toi saitili. Se yks vaan konnustakin voisi tulla. Aa, konnustu kuoli. Aa, meni vika. Joo. Hyvä Jere Pääkkönen, Jere Santeri Pääkkönen. Puuke tuli. Puuke. Se oli konnu. 1v1. Minuutti. Oi. Pappa anto ranteella. Nyt pitää rannetta. Joo, floppit tuli levittää. Me pärjän. Hyvä rundi. Moro. se on vaan macholasse, ei siinä muuta. Alaspäin saa vetää myös. 8-1. Ammattilais kommentoi kyllä siellä. Monsteri! Herra jestas ampuu kovaa kyllä. Hyvä. Yks vielä! Auta! No se auttaa, mut ei se opu. Pommi P. Monsteri! Hyvä kuoli. Jake! Jake saa puuko. Jake saa puuko. Tai tapo, se on tärkeempi. Kyllä tos. Ei mitään kumoja seinään jumi. Ai vittu. Kato selkää. Tuli heduttiin kato. Ei Santi! Jää. Tikata sete, hissi. Näin. Oli vähän hassu. Joo, juu. Ihan. Tää on tommonen venttiä. Meini! Voi olla juusin. Lommi. Pakko olla vielä jossain. Meni vittu. Yksi. Saat yksi. Yksi. Chilla. Konnu. Hei. Sori, tortti veles. Sori siitä. Longi tulee. Longi vika. Siis on leve. Pekka! Jei. Good gameplay. Pekka vissii turretta. Pekka oli game sensi nappas vaan yhtäkkiä. No. Pekka jätti pommin aavio. Juu. Pika puskea. Pika on pommilla. Kato vaan. Hyvin pelattu. Oliko se lovi? Miten mä sen lukee? Juu mä tiedän, mä oon tässä otellut vaan. Tähtää päähän. Nonne. Onneksi sanoin. Kiitti Joonas. En ois osannut ilman sua. No, ihan yleisestikin kun teet noin, niin on vähän parempi. Ai mitä vittu. Kiitti. Sä oli Pekka! Vittu tuu kuulosti ihan MP sieltä. Kuulosti ihan nyt in-game. En mä tiedä mihin tämä. Se olisi joku kaksi. Vittua. Nappi meni alas. Menkää B. Voi olla B sisällö. Pommi. Nyt tulee vammaltakin klippi hei tästä kyllä. Ja ainakin kolme siitellä. Hei mun.
Moro, päästä sinut pois. Se tein suoraan yksi. Mä yritän strafeja. Mulla on tupla vee pohja sulla koko ajan. Mulla on A-pohjas koko ajan. Pekka liikkuu. Mä tuun liimaletti nyt vittu sit.